Nyt jos meillä on termodynaaminen systeemi, niin meidän pitäisi tietää, että miten sillä systeemillä menee, mikä se tilanne siellä on. Niin me tarvitaan siihen muutama asia, mitä me voidaan kysyä leikkisästi, että mitä kuuluu. Systeemiä kuvataan tilan muuttujilla. Se tarkoittaa nyt sitä, että tuolta pullosta, jossa on jotain ainetta, ehkä se on nestettä, ehkä se on kaasua, ehkä se on jopa molempia, tai se on joku kiinteä palikka, niin sitä voidaan nyt kuvata sitten muutamalla mitattavalla ominaisuudella. Ja se menee näin. Nyt siellä voi olla mitattavia asioita. No varmaan helpoin on se lämpötila, iso T, kuinka lämmin siellä on. Kysyä tältä, että mitä kuuluu. Lämpömittari. Ja lukea tulos. Vähän heijastaa. 21,4. Nyt tiedetään vähän, että mitä kuuluu. Tuo ei kuitenkaan ole mikään tarkka määritelmä tuolle tilalle, tuolle systeemille. Tarvitaan muutakin. Tarvitaan, kuinkas tilava se on, mikä on tilavuus. Mikä on paine? Se on tärkeä tällä kurssilla. Siinä on aika kolme kovaa jo. Tilavuus, lämpötila, paine. Tällä kurssilla vähemmän käytävät tiheys ja pieni sivuosuma tulee ainemääräänkin. Nämä on nyt tärkeitä. Ainemäärä. Ainemäärä kuulostaa kemian jutulta, mutta kyllä fyysikoitakin vähän kiinnostaa. No niin, chatti heräs. Siellä itse moderaattorit riehuu. Kukapa niille antaa bännin. Aha, juontaja tiellä. Jos mä muutan lämpötilaa, tilanne on eri. Jos mä muutan painetta, tilanne on eri. Muutan tilavuutta, tilanne eri. Mä voin muuttaa ne kaikki, jos mä alan ihan hurjaksi. Nyt siinä on systeemi. Sitä voidaan kuvata tilan muuttujilla. Siellä on kohtuu kylmä. Tuossa ylhäällä suunnilleen tuolla -259°C. Siitä kun siirtää vähän vasemmalle katsetta tuonne, siellä on painemittari. Hämmentävä yksikkö ATM tarkoittaa atmosphere eli ilma, kehä, ilma, normaali ilmanpaine. No, jos mä muutan täältä nyt jotain, vaikka mä vähän kuumotan tätä, eli nostan lämpötilaa, niin, no joo, lämpötila nousee. Yllätys. Mutta toisaalta niin siellä nousee myös paine. Niin selkeästi nyt, jos se alun perin oli jotain se tilanne, eli tilanne 1, niin nyt on tilanne 2. Selkeästi jotain on muuttunut. No, tällä kurssilla nyt sitten muuttuu vähän kaikki. Lisäillään vaikka vähän ainetta. Tehdään tilavuudesta vähän pienempi. Niin nämä tulee kaikki vaikuttamaan kaikkiin. Ja me tullaan käymään näitä monella eri tavalla läpi. Tänään ei kuitenkaan vielä tarvitse. Tänään riittää, että ymmärtää, mitä tarkoittaa termodynaaminen systeemi. Milloin se on eristetty, milloin se on suljettu, milloin se on avoin. Ja ymmärtää, että näihin liittyy esimerkkejä. Osaa soveltaa näitä. Sen jälkeen täytyy ymmärtää, että kun meillä on joku tutkimuksen kohde, joku systeemi, niin me kuvataan sitä tilan muuttujilla, jotka tällä kurssilla nyt ovat sitten tässä. Tiheys, ainemäärä, tilavuus, paine, lämpötila.
Ja meidän mielenkiinto kohdistuu erityisesti lämpötilaan, koska lämpö oppi, paineeseen ja tilavuuteen. Vähän vähemmän tänne ja vähän vähemmän tänne, mutta nekin täytyy ymmärtää. Toista tuntia ei laahaa liikaa. Vaikea sanoa, onko etenemistahti hyvä vai tosi hyvä. Takaa taas jutut olla huonoja. Sitähän kaikki odottaa. Tyhmiä juttuja. Lämpötila. Tuli vähän ajatuskatko. Uudenmaan rajatkin avataan tänään. En tiedä, pitäisikö karata jonnekin. Lämpötila, kun laittaa sen kuumemittarin kainaloon ja katsoo, että onko lämmöt hyvät, niin mitä se mittari loppujen lopuksi siellä mittailee ja mitä se lukema kuvaa? Lämpötila kuvaa tuota liikettä, mikä tuolla on aineen rakenneosasilla. Nyt ainehan voi muodostua yksittäisistä atomeista. Se voi muodostua vähän monimutkaisemmin, molekyyleistä vaikkapa. Mutta aina sieltä löytyy rakenneosanen. Ja jos sitä päästäisiin katsomaan läheltä, no lainausmerkissä katsomaan, atomi on niin pieni, että sitä ei voi nähdä oikein millään mikroskoopilla, mutta sen pystyy havainnoimaan muuten. No niin, nyt on lämmintä. Jos sitä pienen pientä maailmaa pääsee seuraamaan, niin huomaa, että siellähän liikkuu kaikki. Jos vaikkapa tätä lähdettäisiin zoomailemaan, taitaa olla teräspunnus, niin sieltä löytyy ne atomit, ja ne atomit on liikkeessä, vaikka tämä punnus onkin tämmöinen hyvin kiinteä oloinen. Jos sitä kuumottaa, niin ne rakenneosasta saa vähän lisää tuota pärinää, liikettä. Ja se voi aiheuttaa jopa sen myöhemmin, että siitä alun perin kiinteästä tulee sitten nestettä. Mutta ei mennä vielä siihen. Katsotaan vaan tämä, että mitä se lämpötila kuvaa. Lämpötila kuvaa tätä keskimääräistä rakenneosasten liikettä. Ja sillä on nyt sitten numeroarvo. Nyt tuolla ylhäällä on miinus 190 jotain numeroarvona ja yksikkönä on Celsius. Celsius-asteikko on sidottu veteen. Nolla on silloin, kun jää alkaa sulamaan tai vesi alkaa jäätyä. Siis neste alkaa jäätyä. Niin. Ja 100 astetta on veden kiehuminen. Eli tuo kohta tossa. Nyt se kuitenkin, se meidän lämpötila, fyysikon mielestä, kun se on liikettä, niin ei sitä oikein voi siihen tavallaan veteen sitoa tätä, että mikä se oikea lämpötila on. Se kuvaa, se ei ole mikään täsmällinen arvo. Se antaa jonkun numeroarvon sille, ja jos numero on suurempi, niin silloin päristään enemmän. No katsotaan, kuinka paljon täällä päristään. Tai siis otetaan joku numeroarvo sille pärinälle. Joo, ainakin yli 50 mennään. Voi olla, että 60 jää haaveeksi. 51 piste. No, Suomessa voi sanoa pilkku. No joo, siellä se pyörii. Jos vähän sekoittelee, niin saa varmaan vähän eri lukemaa. Nyt vähän lähti raketoimaan, mutta ei se yli 60 mene. 50 jotain, lukitaan sieltä, sehän muuttuu tässä jatkuvasti sitten. 52 oli äsken aika hyvä, mutta se ei tosiaan ole nyt sitten järkevä fyysikon mielestä, koska minä kerron. Fyysikon mielestä on järkeenkäypää se, että jos mitataan jotain, niin pitää tietää, että milloin nolla, eli mittari pitää lähteä aina nollasta. Tämähän pätee, kun te menette vaikka puntarille tai mittaatte, miten pitkiä te olette. Nollasta pitää lähteä, mutta toi Celsius-asteikkohan ei lähde, koska siinä, jos kuvataan sitä lämpöliikettä, niin eihän se nolla ole se hetki, jolloin kaikki on pysähtynyt. Se löytyy kyllä se
nolla sieltä, mutta silloin meidän täytyy kuvata sitä varsinaista liikettä nyt numerolla ja lähteä jäähdyttämään sitä. Nyt toi lukema K, 2K, 1K ja ei yhtään K:ta, NYT. Nyt ei ole yhtään K:ta, ei yhtään kelviniä, ei yhtään liikettä. Tämä on fyysikon mielestä ainut oikea tapa mitata lämpötilaa, koska nyt se on nolla. Nyt se on vähän enemmän, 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 enemmän. Eli pärinää enemmän, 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 liikettä enemmän, enemmän, enemmän. Koska tuolta liikkeeltä löytyy se alin mahdollinen arvo, eli nolla, se on absoluuttinen nollapiste. Nolla kelviniä, miinus 273 astetta Celsiusta. Noin suunnilleen. Aika usein fyysikot kunnioittaa sukunimillä kovia fyysikoita tai insinöörejä tai kukaan nyt sattui keksimäänkin, mitä tyypillisiä siellä nyt on. On Newtonia löytyy, sitten löytyy kelviniä, löytyy wattia. Kelvin taisi olla Lordi Kelvin. Yllättäen tutki lämpötilaa, lämpömittaria. No oikeastaan lämpötilaa jo, mutta Lordi. Kuulostaisi kovalta. Nyt juontaja pois sieltä. Miinus 273,15 suunnilleen Celsius. Jos lämpötila muuttuu 10 kelviniä, niin hyviä uutisia, silloin se muuttuu myös 10 Celsius. Ajatelkaa se silleen, että näillä kahdella mittarilla nämä lukemat tässä on eri. Eli jos tässä on 10 kelviniä, niin viereen ei voi laittaa Celsius 10, vaan se on ihan jotain muuta. Mutta yksi tämmöinen asteen pituus on molemmilla asteikoilla sama. Eli jos laskee muutoksia, niin 10 astetta muutosta kelvineinä on sama kuin 10 astetta muutosta celsiusasteen. Siellä meidän modet taas tykittää hymiöitä. No hyvä. Jos se nyt olisi 53 celsius ja pitäisi kuitenkin saada kelvineitä, niin mulla on tietysti kaksi vaihtoehtoa. Joko mä teen samalla tavalla kuin minä tein silloin, kun minä olin pieni. Lasken. Eli jos mä kuljen tuolta Celsiuksesta, eli tuolta kelvineihin, niin mun pitää lisätä 273,15. Ja taas toiseen suuntaan. Tuonne, niin sit pitää miinustaa. No, nyt ei tietysti eletä ihan niitä aikoja, niin nyt saa mennä helpommalla. Mä käynnistän tuosta Anspiren, voitte katsoa mitä mä näppäilen. Noin. Nyt mä näppään tonne 53. Noin, sinne alariville. Ja sitten mä menen tänne vasemmalle ylävalikkoon. Mä en valitse tuota vasaraa enkä laskimen näköistä, vaan tämän vihkomallin. Menen täältä tällaiseen, en matikkamalleihin, mitkä on meille tuttuja, vaan valitsen täältä yksikkömuunnokset. Sitten muunnosavustin ja avaa. Valitsen mitä haluan muuttaa, onko se aikaa, onko se lämpötilaa. No lämpötila, mistä mä lähden. Onko se jotain Fahrenheitia vai? No, Celsius on tää lähtöarvo ja mä haluaisin kovasti Lordi Kelvineitä. Painan OK ja huomioikaa vaan, että siinä pitää olla ensin se luku kirjoitettuna ennen kuin mä avaan ton muunnosavustimen. Nyt mä painan Enteriä, jolloin se Kelvinit tulee näkyviin ton. Ja nyt varoituksen sana, pelkkä K
Eli mä kirjoitin tuonne pelkän koon. Tämä voi joskus tuntua hyvältä idealta, että hei, tämähän on Kelvini, mutta valitettavasti tuommoinen alaviiva K ei ole Anspiressä Kelvin aste, vaan se on ihan jotain muuta. Nyt mun osuus loppui tähän. Teidän osuus alkaa, tai oikeastaan jatkuu. Avaan teille tehtävät ja te käytte niiden kimppuun. Tehtävät ei pitäisi olla älyttömän vaikeita tänään, mutta eihän sitä tiedä. Katsotaan sitten vähän myöhemmin, jos jaksetaan. Tai lähinnä minä jaksan. Moikka fyysikot, pysykää vahvoina ja mahdollisuuksien mukaan kotona, vaikka rajat onkin nyt auki, ei lähdetä ihan heti hulluksi ajelemaan ympäri Suomea järkipäässä. Ja palaillaan ensi kertaa. Moikka moi!